No mihinkä nää Bemarin veivit on sitten menossa? Jaltahan vai? Menee herkät pankki-ihmisen kädet menee samaan. Tääkin jää nyt rumasti tänne. Siihen voi ottaa vaikka rinkimittari. Sä melkein näkyy tästä. Ei kyllä näe, mutta... Ja nyt sä rikoot sen. Kai ne rikkoo, kun sä itse myy niitä. Ei oo vaihdekeppiä. Minähän väliaikaisen kepin löydin, mutta se aluslevy. Mulla on yksi sellainen johonakin, mutta... Mutta mihin se nyt sitten on, niin se on toinen asia, se. No se on moro. Pop-pankki on yksi meidän yhteistyökumppaniista tällä kaudella ja tänään tuloo Hernesniemen Kari, elikkä Pop-pankin markkinointipäällikkö vierailemaan täällä Köykkärillä ja me tos Jonin kanssa keksittiin vähän Karille hommaa ja mä vähän myös sitten Karilta kysellen näitä taustoja meidän yhteistyöstä ja tosiaan katsothan, että mitä me Karilla sitten teetethän. Onko ollut Kennetin kanssa puhetta, että mikä koukku tänne tulee? Ei no ihan billetti kuule. Vai? Nee. Jos hän on. Vakio koukku. Mua sen kannan. Karin vahvistama pilletti koukku. Karin vahvistama koukku. Pitäisikö sen Karin tehdä meille koukku? Ihan ekan on tehdä sen aluslevyn tuohon. Vaihdekeppi siihen. Niin Kari saa tehdä. Katsotaan, mulla on reppuja vanha viiä. Reppu on vieläkin siellä ja... No sä oot kaaret sinne tilaisuun ja... Joo. Oli puhe, hieno vetää kun... Tai tehdä kun... Sai vaan heittää paikoillensa. Se oli sellainen illan juttu se. Ei pahasti ollenkaan. Sitten tonne auton alle vähän tuli kaaria ja... Pitäisikö meidän niitä esitellä? Nosta ylhäänä näiden porantien. Niin tännehän pitää laittaa tää... Kaariputki tuottaa ihan sääntökirjankin mukahan niin... Tässä autossa oli ihan hyväkin, niin sai tukia nämä... Tukivarjon paikat samalla putkella. Kiertää tästä. Saa kaikki kiinni niin... Ei varppina kyllä lähde mihinkään. Kestääkö vaikka Pauli jää seinähän niin? Kyllä mä luulen, että tuo osa ei lähde irti, mutta... No voit sä nyt kokeilla, mutta... Sä teit vähän säätöä noille hammastangolle ja... Siinä on varuksi säätöä, jos pitää näitten korkeutta esimerkiksi muuttaa jostain syystä tai jotain, niin... Ei just ihan game overi, että saa liikutelta sellainen... 3-4 senttiä tuota hammastankoa ylhäällä jos... Itse asiassa niitä paikkoja vähän laskee vielä alhaapäin. Kuiteskin. Noin ikkö. Keppilin ja hommia ja... Nyt kaatan kepille koti. Se saatanan aluslevyinen vaan, mutta... Tää on keppilien asiallinen. No on kyllä ihan hieno. Se nyt on hetkellinen. Ei jää, kyllä ei löydy mistään. Ai että kun kotia tulis.
niinku ois... Mitäs sanokkaan? Mulle pitää olla vain taas eri penkki sitten. Mulla pitää olla kokonaan se uusi eri automeetäkki. Noniin! Päivyltä! Mä en saa kakkosta päälle. No, mutta et säkään tätä penkkiä kovin paljon tehdäpäin voi vielä. Et säkään nyt niin... Kyllä mä lopuksi aika edes sitä ajan vaan. Sä et vaan niin tosi takaa. Sekö tuloa siihen? No, sanot hakata lähimai. Ihan kakkaa ihan kauaksi tuosta. Täältä muuten puuttuu vielä tuo käsijarrutelinekki. Mulla on siihen konsti. Hyvä. Eikö ite? Ei. Meille tuli apupoika Antero tekemään. Tasku kiinni täällä. Niin no. Ei ihan takki ole vielä. No niin, tervetuloa vaan köykkäri Räntsille. Terve, terve. Mitäs nyt? No, mikä mies ja millä asialla? No, herrisemmin karitussa Pop-pankki Pohjanmaasta Kauhavalta tällä. Tänne tuli tutustua vähän, minkälaista hommia, tai mitä hommia te täällä oikein teette. Onko se paljon hitsaa? Viimeksi yläasteella. No ne, eikä ole vanhassa muistissa vielä. Joo, ihan tuoreessa muistissa. Että... Meillä on tossa tällaisia käsijarru-leikkeitä, missä niin saadaan noita hydrauli-käsijarruja koottua, niin mä ajattelin, että sä hitsaasit meille tähän käsijarruun. Joo, joo. Jonin opastuksilla. Joo. Tuolla on Pauli hitsaamia mallia, niin sitä näkyy, että tasoja ihan hirveän korkealla, että paineita ei pitää sillä. No vedetään nyt pohjat sitten nyt. Minkälainen tää teidän projektissa nyt sitten on? No tää on tällainen neuvostoliittolainen auto jostakin 50-60-luvulta. Joo. Pistetty tekemähän ja niin siinä on kaikki, oikeastaan niin kuin näet niin paljon alkuperäistä peliä siinä ei oo, että kaikki joo. Laattiat ja paloseinät ja pyöränkaaret ja nämä on niinku peltitöitä ja joo, se tässä nyt päivittyy 2000-luvulle ainakin suurin piirtein. Ja... Niin, joo. Kupla vaihdellaan tuolla sen tuloa ja tuolla on samanlainen, niin kuin tuossa viietissä on tuollainen viietin vinkavin moottori. Ja... Oletko kauankin tämä värkännyt tässä? Niin... 22. joulukuuta tehtiin niin tupahansa ja pudettiin ja käytettiin hiekkapuhalluksen sen jälkeen Joni josta hitsaalla. Joo. Kyllä se pikkuhiljaa tuloa, vaikka se tuntuukin välissä lohduttomalta, mutta... On siinä muutama reikä ollut varmaan, mitä on pitänyt paikata. Joo, 4 arkkia on mennyt pelliä pelkästään. Just. Ei uskoisi näin pienen autoon, mutta kaikki on tehty, kun tämä ei ollut yhtään mitään silloin. Tällaisia nämä on. Sitten nämä myydään onnellisena hyvällä voitolla kisojen jälkeen seuraavalle omistajalle. Joo, siitä voisi vähän keskustella näistä talousasioista, että mikä on kannattavaa sijoitus ja mikä ei ole. Että... Ei mitään katsoa, sulle haalatit tuolta ja hanskat, niin... Joo. Uusia taisteluja kohti. Joka on se suhtimi. Oh. Kyllä se vaan pitää paikkaa, että vaimo sanoi, ettei sulle enää ämmän vaatteet mahu. Älä on haalarakin tekee vähän tiukkaa. No. Emäntä pitäisi selvästi hyvää ruualla, niin... Joo. Tähän tullaan käsijärry kiinni ja... Oi herra isä. Se on niinku tällainen. Joo. Se puuttuu vaan näistä osana. Näitä on ylimääräisiä sitten. No hyvä. Ei haittaa. Joo, ei niitä on. Niitä on pari sataa tuolla. Niin. Ne kun hitsaa kasahan, niin... Luon nyt tuollainen käsijärrytelinen niinku tuoskiona. Se ei oo tuon kummempi tarkoitus. Ootko nähnyt ennen tuollaista hydraalikäsijärryä? Onko tuttu? Ei oo kyllä. Onko se ikään ollut jokkisauta? Oon käynyt ikään jokkiskisoos. En oo käynyt. Älä nyt. En oo käynyt. Joo. Juhannuksena ei valarihille. Mutta kyllähän nyt tämä niin yhteistyökuvi, että myötä varmasti tulee tutumaksi tämänkin homma. Joo, tämä on ihan terveellistä ihmisten laji. Täällä on kuullut, että siitä voi olla monta eri mieltä. Mutta hulluja monen lähtee. Niin, kyllä meitä kyllä aika kysymyä vaan täälläkin on. Meillähän tää työpöytä, ota kaikki tehdä laattialla polvillansa. Tuo ihan menevä työergonomia on, että... Se on ihan hyvä, että tänne ostamaan ajoittua kiinni tuolla. Tuli minkälainen tulo, niin se tulo tuohon autohon kiinni sitten, ettei oo... Ei mitään paineita.
Joo, eli tämmöistä tässä lähtee tekemään. Joo. Katsotaan tuota vähän osia, vähän katsotaan, että miten se menee paikoille. Vähän huonot ne hanskat. Ei ole pakko käyttää hanskoja, mitä käyttää. Joo. Menee herkät pankki-ihmisen kädet menee samaan tilalle. Kovin montaa päivää raakaa työtä nähnytkään. Onko sillä mitään väliä näitä kummin päin? Sillä ei ole, sillä ei ole väliä. Niin, niin, just. Ja sitten se on niinku tolleen noin. Ja käytännössä tuosta maadotaan se tällä näin. Joo, se laita siihen. Jes. Miten sä käytät, pidikö sä tosta noin vaan tähän näin? Mä ajattelin, että maajohto, kääntää tämä maajohto tuohon noin, niin se pysyy siinä. Joo. Ja sitten käytännössä, onko se niinku... Tuleeko te noin? Tuosta noin. Tulee liian nopeasti, ne on näkyviä. Älä nyt. Sitten vaan tosta. Siitä vaan nappia. Nappia ja silmät kiinni. Silmät kiinni, tai visiri päähän. Vaan. Ensimmäinen osa on kiinni. Yes! Pysykäs, ehkä. Kyllä se hetke. Vähän paskaa, mistä naamaa. Niin on. Sitten kun piti vähän... Joo, vähän painaa. Hyvihän tuo tuloa. Kattoo. Mut mun mielestä tuo on hyvä. Oo. Niin kuin oikeasti. Mä ajattelin, että saa hika ja hepattuessa paikoille. Tää meni tylsäksi, kun meni vaan hyvin. Voi mä rikkoa, että mä otan uusista. Niin on. Tiedä, kuinka hyvä se toista tuli sitten. Joo. Ei muuta kuin menoksi vaan. Ei tullu menoksi, vaan mä ajattelin. No. Sä alat vähän toistaa itteestä. Jää itselläkin jää tuo maailmattu tuohon. Laita se kypärä päähän. Varmaan nuo hanskakin on tuossa vaiheessa. No niin, ehkä. Aito hankin palannut mulla. Mä ainoa, meinaan äsken halvahallista nuo hanskat, koska täällä ei oo mitään hanskoja, niin... Palaako sormi? Ei palannut, no. Lähellä oli. Antaa hetken jäähtyä, niin sitten täältä vielä vähän näitä täältä ja vetää sisäpuoleltakin. Niin, joo. Hyvinhän tuo menee. Tietä Eskalle, kun aloittaa autoa tekemään, niin soittaa sulle ensimmäisenä. Millä se tuntuu? Tämäkö? Niin. Kyllä, tässä ihan niinku... Miesten työltähän tämä tuntuu. Eikö mukaan rentouttavaa hommaa itse? No, semmoista yllättävän mukavaa rentouttavaa. Ei se ole himekkää, että teikäläiset täällä kovin paljon kehtaa aikaa. Ensin 8 tuntia töissä, että 5 tuntia täällä. Niin... Joo, tosi tykkää, niin mikä siinä. Onko se enää niin mukava se loppuviimeisen ajaminen? Se, niin. Se tekeminen enemmänkin se no, juttu. No kyllä tekemisestä, kun niin vähän ajathan kuitenkin. Ja joo. Monta sata tuntia tehdään. Niin... 95% tästä harrastamisesta, niin tätähän se on, että näitä autoja laitellaan, että välillä tehdään metallitöitä ja sitten enemmän tehdään ehkä niitä ruuvaushommia sitten kanssa. Niin, niin. Miten sitä kauhutussa niin yhden auton tekeminen keskimäärin kestää sitten? Tuossa viime talvena tuli tehtyä niin monta autoa, niin se viimeinen oli niin 60 tunnissa, oli niin maalausvalmiina. Mutta on tätä nyt tehty vähän 60 tuntia ja se ei ole vielä maalausvalmi. Se on vähän tapauskohtaa, niin toi on niin paha tämä aihio, että... Joo. Mutta kun se ihan valmis on, niin en ole kyllä laskenut, mutta veikkaan, että 200 tuntia ei varhan kaukana. No, vähän riippuu. Mutta kyllähän se niinku, kun Joonilla on vähän niin rutinoitunut tuo tekeminen jo, niin voi, kyllähän se niinku... Jollakin voi mennä talvi, että saa niin kuin tähän mallihin sen, että, niin, että tuota, se on eri kuin Joni hitsa ammatiksensa, niin se on niin rutinoutunut tuo homma ja näitä useamman tehnyt. Niin. Joo. Kyllä se huomaa, kun on tällainen uusi korimallinen auto, mitä ennen tehnyt, niin kyllä se paljon kauemmin kestää kuin tuo se viieti, kun se on niin selvää pässin lihaa tehdä. Niinkä se pistoon, kai se menee oikein. Pitäisikö meidän Kari seuraavaksi pikkusen käydä läpi tätä meidän yhteistyökuviota, että mitä nyt niin tänä vuonna ruvetaan tekemään ja
Mikä tämä koko kuvio on, että? Voisi käydä joo. Tuolla, niin, ettei nyt ihan pelkästään tätä hitsaamista. Kuinka tämä meidän yhteistyö niin kun sai alkunsa, että Poppankki lähti meidän remmihin? No, sehän meni vähän silleen, että mä olin alun perin törmännyt teikäläisen tuolla Kauhavan kaupungin Facebook-sivuilla, olisiko johonkin video, missä sä esittelit kaupungin tontteja tai muuta vastaavaa. Sitten mä ajattelin, mikäs kaveri tämä oikein on. Sitten hän tulikin jonkun ajan päästä, että tämä Lakeuslife alkoi pyörimään telekkarissa. Mä olenpa tutun näköinen kaveri, olen nähnytkin jossain muualla. Siinä sitten tosiaan katselin sen sarjan loppuun ja ajattelin, että siinä on kyllä sellainen kaveri, kenellä niin on, tuntuu olevan niin siellä jalat maassa ja jalat maalla niin sanotusti kanssa. Ja sitten niin siihen tekemiseen sellainen hyvä meininki, että sellainen niin intohimoinen asenne siihen niin tekemiseen. Ja ajattelin, että meillä kuitenkin pankissa on samanlaiset niin arvomaailmat sitten kanssa, että niin ollaan jalat maassa ja tehdään asioita silloin niin sitä maalaisjärjen ääntä kuunnelleen ja tehdään sitä intohimoa sitä työtä, mitä tehdään, niin et siinä voisi olla jotakin sellaista niin yhteistä säveltä löytyä sitten. Ja silloin niin pikkasen jännitti tuo jokkishomma, niin ei ollut itselle niin tuttu oikeastaan, että no totta kai niin kuullut ja nähnyt sillä, että minkälaista niin suurin piirtein on, mutta ajattelin, että sieltä voisi varmasti löytyä jotakin hauskaa yhteneväisyyksiä sitä, niin blogin kautta ja tälleen näin, että sellaista niin tarinaa ja yhdessä tekemistä ja semmoista niin meininkiä siinä. Tuo nyt kuulostaa tosi mahtavalta ja olin tosi otettu siitä, kun soitit ja kysyit, että kiinnostaisiko lähteä tällainen, kun Poppankki on kumminkin mulle hyvin tuttu brändinä ja on palveluita käyttänyt ihan siitä, kun on ollut sammuttimen kokoinen ja vaahtosammuttimen kokoinen. Olen käyty poppitili jo avaamassa silloin pankissa ja muista hyvin, kun ensimmäinen kerta oli, kun kävin pankissa, niin pankin täti vei sitten sinne tiskin taakse ja sain sieltä sellaisen papukaija. Joo, poppipapukaija. Niin, sellainen, mihinkä sai sitten aina kolikkoja laittaa. Sieltä ajoista lähtien on niinku brändi tuttu ja ollut sellainen hyvä meininki aina. Ja varsinkin nyt sitten vanhemmalla ikään kuin koettanut vähän yritystoimintaa rakentaa ja tällaista, niin kumminkin avattu esimerkiksi yritystili ja sitten se pop-limiitti, se että kun esimerkiksi pitää ostaa röissille varastoa, niin pystyy, saa sitä liukumavaraa siihen. Kyllä. Ja joka oli varsinkin alussa niin kuin tosi tärkeää, että olen kyllä niin vilpittömästi kiitollinen, että päästään tekemään tällaista yhteistyötä. Joo, kiitoksia. Kyllä mäkin niin odotan tältä vuodelta niin kuin kaiken näköistä, että mielenkiintoisia yhteisiä projekteja ja hankkeita sitten niin kuin markkinoinnin puolessa tai markkinoinnin puolelta. Se, että hauska, että mainitsit sitä tuo niin ensikosketuksen kanssa pankki, että se on se nuorena tai lapsena saatu se papukailipas. Se on monen niin kuin se tarina ensikosketus tosiaan pankki. Ja kyllä se niin kuin nykyaikanakin niin kuin näkee, että jotkut arvostaa sitä, että on siellä pitkiä suhteita myös niin kuin tuolla pankkipuolella. Ja on semmoinen niin kuin tuttuja ihmisiä, kenen kanssa asioida. En tiedä, onko tämä kyseinen virkailija enää pankissa töissä, vaanko eläkkeellä, mutta... Joo, en osaa sanoa yhtäkkiä. Tämä taisi olla Voltin konttorissa. Joo. Silloin aikanaan sai. Joo, silloin aikanaan, joo. Että siitä niin toi jo kumminkin 15 vuotta varmaan ainakin. Joo, niin. Vähintään, että... Kyllä. Joo, että se on sellaisia, joskus sellaisia elämänpituisia matkoja kanssa. Jokkishan nyt on tällainen aika, niin kuin, mitenkä sanot taas, niin kuin resursseja vievä harrastus, että kun kovaa koitethan tehdä ja niin kuin pärjätä ja menestyä siinä lajissa, niin aikaa ja rahaa menee, niin olisiko sulla niin kuin Poppankilla antaa jotakin vinkkejä tähän hommaan, että... Että miten se taisi talouden niin kuin pysymään kasassa. Niin, joo. Just näin. Joo, siis kyllähän niin kuin... intohimoisesti, kun sitä harrastaa sitä omaa hommansa, niin siinä välillä olisi hyvä pysähtyä myös miettimään sitä kokonaisuutta, niin omaa taloutta tälleen näin. Miten se saa niin sanotusti tasapainoa. Tai jos on jotakin tavoitteita tai
tulevaisuuden suunnitelmia, niin niistä olisi hyvä tulla vaikka pankkiin keskustelemaan. Et meillä on niin pop-pankissa niin pop-taloushetki, mihinkä voi tulla sitten varata sille omalle tutulle palveluneuvolle ajan sinne ja pääsee sitten juttelemaan ihan niin niistä suunnitelmista ja haaveista ja tälleen näin. Hmm. Että jos vaikka niin kuin, haluaa aloittaa säästämisen tai sijoittamisen tai on vaikka haluaa asunnon ostaa, oli sitten ensiasunto tai sitten vaikka sijoitusasunto, niin niistä kaikista voi siellä keskustella sitten tämän palveluneuvojan kanssa sitten. Ja, ja siellä tulee hyviä vinkkejä sitten, että mitenkä sitä voisi lähteä tavoittelemaan sitä niin kuin, tavoitetta siellä. Sillä varmaan voisi sanoa, että välttämättä jokkisauto tai jokkisharrastaminen ei välttämättä mikään paras sijoituskohde ole sillä, että mitä on ymmärtänyt, se ne alat aika helposti lähtee kiertoon ja sitten se, että niistä ei varmaan omia saa takaisin sitten, kun ne myydään, niin se, että miten sitä voi sitä niin kuin omaa harrastusta esimerkiksi lähteä sitten, niin kuin, kanssa, sitten niin kuin, tasapainottaa sitä talouden näkökulmasta, se pysyy homma paketissa niin sanotusti. Että. Minkälaisia palveluja niin pankilla olisi just meille, jotka odotetaan sitä, että saadaan ruveta tekemään tupaa ja niin kuin, tällaista olisi elämässä edes? Että. Joo, kyllähän tuosta niin kannattaa lähteä liikkeelle tosiaan sitä pop-taloushetkestä ja tulla juttelemaan meille pankkiin siitä, että minkälaista niin ajatuksista on sitä maasta ensiasunnosta esimerkiksi, minkälaisia suunnitelmia, mihinkä päin meinaa sitä tupaa pistää pystyyn. Ja se niin asunnon hankkiminen ei ole sillä hetkellä vielä ajankohtaista, että se on joskus tulevaisuudessa, niin silloin varmaan se säästäminen kannattaa niin sitä pohtia, että lähtee niin pikkuhiljaa säästämään siihen mahdollisuuksien mukaan siihen omaan tulevaisuuden kotiin. Ja sitten jos se on sitten se asunnon hankkiminen on niin lähitulevaisuudessa, niin sitten kannattaa jo tulla niin pop-taloushetkeä ja keskustella sitten pankkivirkailijan kanssa siitä, että minkälaista tupaa on miettinyt, että onko rakennus niin hanke tiedossa vai onko joku ihan niin vanhempi kohde tai tämmöinen näin, mitä olisi lähtenyt niin lähes ostamaan. Hmm. Että niistä kannattaa tulla juttelemaan. Siinä sitten voi keskustella siitä, että minkälaisia niin vakuuksia esimerkiksi löytyy siihen asuntoon, takauksia ja muuta, minkälaisia mahdollisuuksia sieltä löytyy sitten. Et sieltä ne parhaat vinkit sitten tulee siihen asuntolan asiaan. Että kyllähän niin kuin popilta saa niin kuin aika kattavan sen neuvonnan siihen hommaan, että ei kyllä jää yksin sen asian kanssa. Kyllä joo, ja siinä samassa yhteydessä myös katsotaan vähän sitä niin kuin säästämistäkin, että ei kaikkia nyt pistä saman tien huliviliksi, että sitten mietitään sitä vähän tulevaisuuttakin siinä, että minkälaisia vaihtoehtoja siihen löytyy. Että meillähän nyt alkaa tässä ensi kuussa tuo rahastokampanja, että missä niin noista pop-rahastoista, niin niihin saa ilman merkintäpalkkiota saa tuonne maaliskuun loppuun asti niin tehdä noita merkintöjä. Joo. Että siinä niin kannattaa tulla sitten niin keskustelemaan, että jos on semmoista ajatusta. Kyllä. Pop-pankkihan voisi sanoa, että se on semmoinen joka miehen ja joka naisen pankki. Et meidät on tuossa viimeisen 10 vuoden aikana joka kerta valittu Suomen parhaaksi pankiksi tuolla niin kuin henkilöasiakaspuolella. Ja nyt sitten viime vuonna ihan niin kuin ensimmäistä kertaa yritysasiakaspuolella valittiin Suomen parhaaksi pankiksi. Et se on nöyräksi vetää ja vaikea sitä pistää paremmaksi sitten, mutta aina sitä parempaa kohti mennään. Onhan tuo mahtava juttu ja kyllä tässä vaiheessa jo nöyrimmät kiitokset, että meidän Remmihin lähtenyt, että tämä on aivan mahtava mahdollisuus kyllä niin kuin tehdä yhteistyötä ja mahtavaa olla niin kuin yhteistyössä teidän kanssa, kiitos. Kiitoksia. Kyllä me kaikennäköisen kujetat, että se ollaan keksimään. Niin on, eikä tämä ei ole niin viimeinen kerta, kun sä oot meidän kanssa tekemässä videota. Että. Joo, mutta ei muista ihan välttää hitsaajaksi vielä. Tältä istumalta tuu, että pitää nostaa tuonne hattua. Että. Mutta kyllä tuo mun mielestä meni niin kuin, kumminkin eka kerta sulla niin kuin sillä lailla, vaikka joskus yläasteella olet varmaan hitsannut, mutta kyllähän tuo niin kuin meni hyvin ja jaltahan vaan kiinni. Eihän siinä ole mitään. Kiitos kun kävit. No niin, kiitoksia. Yes. Kauhiaan. Uusi lappu tuolla. Oho. Olipa sohutta. Sussi unako. No. Hiina ja hiina.
Ai vittu. Heppyhinen osamatopulla on ihan pienen heppyhin, kun sitä koukusta ei tiedä. Ja sun koulutuksesta ei vielä tiedä. Ei. Tiedä, minkä se tähänkin hyvä. Suora kulma. Nyt ainakin mulla aika eristöä keppi, niin jos vielä penkkiä tehdä päin, niin pitäisi toimia vielä sullekin. Oikein paljon eteenpäin voi viedä, kun kolme menee jo tuonne ihan. Mä vastuun testaan. Niinpäin. No jumalauta vitun käyrä. Aja Arin kanssa samalla autoa, pääsee paljon helpommalle. No, uskon, että mä Arin kanssa pitäis ajaa samalla autoa. Sitten mun 10-vuotias likka vielä naisten luokkaa. Paremmin tässä saa vaihteen päälle kuin VV. Hyvä on. Eikä, onko lupa tullut, että saa hitsata tuohon sitten? Lupa on tullut, joo, kun mä pystyn tuosta pörrätä. Ai että kun pääsi, se vetää vähän pääsuoraan tälle. Hei, käy kolmella pytyllä ja... Me ei vaan tiedä, että pitää tähän hommata tuo ratti, ettei tuu yhtään tänne. Miten niin? Kun se on vähän ulompi kuin tämä ratti, mikä on nyt. Plus keskiä. Mut tuota ei voi oikein verran tuonne kappain, kun tuosta vetää koko tunneli poikki, että saa tuon rattijaksella menemään. Mulla ei tunnusti, että tuosta kohtaa olisi oikein hyvä päästellä. Siis niin onkin, mutta mä ajattelin, että tulee vähän tänne päin vielä. Niin, niin että olisi sellainen, joka tuo niin eti vielä sinne päin? Ei. Vaan toistepäin justiin. Joo. Niin olisi niin keskien kanssa voisi vetää näin pitkään. Niin, niin, joo. Mikä tää äsken liikaa? Eikö niin, se on tuo mikä liikkuu? Tää on pikku säätökato. Mulla on kyllä se jätä nyt se tuo... Keppi! Keppi jäi sulle takaisin sille. Karille. Karille. Kari takaisin. No ei riitä. Mun tää on vähän eri. Niinku, tästä täällä on niinku drifti autosta. Lähetään 2 metriä pitkään. Tää ei oo lähelläkään driftinkin, onko se mitään? Kyllä näin nyt piisaa. Olisiko hyvä koelauta materiaali siitä? Kyllä mä luulen, että on ihan hyvä meillä. Se olisi vähän eksoottisempaa muotoa. Ja... On kuitenkin hienoa, kun tuohon laittaa napit ja tuohon öljypainepalo tuohon. Voisi vähän kantaa tuo koelautaa. Niin... Ei pitäisi jäädä niinku tuosta kiinni. No mä kans luulin. Kyllä mä tämän siihen laitetaan. Mä en nyt pääse ohittamaan mun ideoita. Unohtuu koelaudan ulkonäkö siinä vaiheessa, kun Pauli huuli mestaruutta. Ja sitten kuitenkin joku saa sanoa, että se koelautakin on niin paskaa, että... Niin jos ei voita, niin saa sanoa, että joo, että koelautakin on niin huono, että... Niin ja seuraava omistaja. Vaihtan tämän palan tähän näin. Sitten sanotaan, että koko auto on tehty uusiksi. Sitten soittaa viikon päästä, että miksei tähdä enää käyntiin. Vittu, tämä on liian ruma. Tämä vähän taittaa ainakin. Sä taitoot vähän sitä. Joo. Tää on taas se kuuluu se mentaalipuoli. Miten sä sen teit? Mentaalipuolen taitos. Tääkin jää nyt rumasti tänne. Siihen voi ottaa rinkimittari. Sä melkein näkö tästä. Ei kyllä näe, mutta... Tehdään niin hyvä alusta, että täytyy rinkimittaria lähdössä. Tarvitsee kun startata. Mikä on katastrofaalisin kisa, mitä oot ikään ajanut? Härmän SM ei lasketa. Se on liian kipeä kohta sulle. En kyllä tiedä, mikähän niistä on sitten.
ainakin tuolla tympäänsä tuolla Jalasjärven liiga, kun tuota, niin oli uusi auto ja kova panostus. Ja piti olla hyvä, niin toimii 100 metriä koko viikonloppuna. Kyllä se kanssa oli ihan hieno. Miten sä pääsit siitä tilanteesta tai niinku sen, siitä kisasta niinku ylitte, että tutkiskeliks sä sitä kisaa niinku sun mielesi? Ja... Menin talliin ja tein uuden auton. On ruma, on erittäin ruma. Vitun kynnys. Miks meillä on kynnys koella? Oi, no. Sanossa haittaa, kun saa ruma. Ja me joku kattoo eka jakso, eka kertaa, että kun tehdään jokkisauto, niin... Ja noin. Eipä jo kummennu. Tänään voisi mennä nukkumaan ennen 12. Tuntuu siltä. Hieno katsoa, että mitä sulla on tänään saatu aikaan, niin tuota sun koelautaa ja sitten karit samaa käsijarrutelinettä. Onhan tekinäkin ne 4 tunnissa tapahtunut. Ei saatana. Tämähän on paria näin päin. Ei joo. No. Mä nyt sen laitan tuohon noin. Vai näyttää tässä kestää niin kauan, että laitan sen kuvaamaan hyväksi siihen. Hieno vala. Oh. Ei ole. Ei ole verkko. Jos käydä penkumassa Hartmannin, niin onko sillä mitään meillä. Jumala, ota tuloa vauhtia tuolla. Tuli tuolla vauhdikkaan näköistä. Oh. Tässä oli rumasti ne kaikki pellit, mitkä oli ne akkukotelot ja nämä kaikki. Sitten oli rälläköitti poissa ja sain tilikkutäkkiä. Sitten muutenkin, että jos pitää ottaa lisäpainoa keulaan, niin täällä ei ole mitään paikkaa sillä, mihinkä sen saisi kiinni, niin... Laitan tällaista. Runkoaisat tuonne, no, että sen saa lisäpaino tuohon sitä hittata levyä, jos tarvittua. Muutenkin tämä keula on tällainen, mihin ei mitään tukia, niin noin haittaa mitään. Ja vietiin sanon niin kuin tällaiset kanssa. Tos noin, niin vedethän ne siihen. Sitten vaan pelti päälle ja jos haluaa, niin saa sitten hittää se lisäpainon paikka. Niin ei ihan älyttömiä, että saa maalata. Ei, just mietin, että lampun paikat ja tuo käsijärjy pitää laittaa, kun löytää putkia oikean kokoista. Ja penkin alle latat ja kaasupoliin ja purata kaikki pois ja hitsata tukivarret edestä kasahan. Ja pakkeilla ontia sitten niin armottomasti taas. Että todennäköisesti nuo laattiat ja kynnykset on tehty nopeampaa, niin tämä pakkeilla onti. Ja onkin. Mm. Minkä värinen tästä tulee? Mä tiedän, sininen. Orkkisväri, se oli aika komia. Niin, eikö se ukura tuu myllyttämään tuon pinnan? Eikö se tuu? Vähän pitää vetää syvemmään, että tulee tuota esiin vielä joku. Tää kysyä Japilta, niin se ei aina mitään hienoa maata. Josh, don't do it.
Nike, boots brewing on Miley. When I pop out like lightning. Polished, briefcase, no wallet. Just blew a bag like Scotsman. Killed that, in the AM going real fast. UK honey at the drill that ponds me. Bailed out, no conflict. Might have said I love her, but I never made a promise. She wants seed, told her nothing in a blossom. Badging me for info at the ship of the Wisconsin. Only good for the lozenge. My whole contact list hit it, I don't even want it. Ting showed a jet love, but it never meant much. Never make decisions off a head rush. I've been down to 10 bucks. IRS kept track for 10 months. Had to switch how I went about it. Dues paid, collected all the loose change that I had left. Blew it all on a new game. Set the high score, played it in the machine stops. King's Cross had to reconnect the winning. No se on moro. Ei mitään, tässä jaksossa ruvetaan tekemään arpa-autohon vähän moottoria. Tosiaan arpoja on runsaasti vielä saatavilla ja tässä tulee ohjeet, kuinka niitä ostetaan. Ne nyt on aika moneen jo kertaan tullut, mutta se on tosi tärkeää, että ostatte noita arpoja, samalla tuette meidän toimintaa ja samalla tehdään sitten yhdessä hyvää, kun tosiaan 2000 euroa arpojen tuotosta lahjoitetaan Seinäjoen lasten poliklinikalle. Ja mitäs muuten? Eipä tässä. Tuntuu vaan, että talvi on tänä vuonna liian lyhyt. Musta on tullut tämän kestänyt pikkuisen kauan tämä talvi. Kyllä mun mielestä ei. Mulla oli niin koko jokkiskauden loppu viime kaudella niin katastrofia, että sekin tuntui jotenkin niin pitkälle ja sellaiselle, että joo. En sitten tiedä. En tiedä muuten, mutta tätä hommaa on niin paljon kaiken näköistä, että tuntuu, että loppuu talvi kesken. Mikäs sulla tuon kanssa? Se on niinku muukin teesä. Pitäis purkaa ja porata ja vaihtaa männät ja ottaa kampi johonkin ja hiora tuohon joku kampi, kun tuolta kannattaa hiora tuota kampia, kun sieltä on valmiiksi hiottu niinku mua. Ja tuohon mihin tulee kampi, niin sehän pitää niinku hiora taaksepäin, kun tulee isompi mäntä. Ja että mä nyt teen moni Jesuksen sekaan, että mä en tiedä, että mikä tässä laista johkuu, mutta päästä se purkaa nyt ihan ensimmäisenä ihan kaikki leviälleensä ja miettii sitten, että kuinka ne tuli. Sitten ruvetaan siitä sekoittamaan, niin eikö sen joku valmis sitten tuu? Todennäköisesti niin kuin ennenkin, että yksi käyvä auto ja kolme pahvilla, jos toi räyttää paskaa. Osathan tuohon moottorihin on jo kattottu ja siihen tulee läpihengittävän golfin männät. Elikkä tuollaista AKL-moottorista, ne on tuollaiset, ne on vähän matalammat ja keviemmät kuin nuo normigolfin männät. Ja sitten meille tulee tuollaiset Toyotan kiertokanget ja sitten 80-iskuinen aksila. Elikkä pitäs ihan hyvillä osilla olla kyllä tuo alakertakin. Kansihan on kans sitten Huhtalan Arilla. Iso kiitos sinne, se on laitellut sen ja Joni on siihen tehnyt kanavat vähän aikaisemmin. Ja AT Importilta tuloo sitten tuollaiset nelivitoset mopot siihen ja ai että, he mikä kampi ikään näin hyvin pyöri. No ei oo kyllä. Niin dikkasit, että on sporttiset veivit. Nää on kyllä aika sporttiveivit. Jos enää tuu tehua, niin jos enää tuu tehua, niin enpä sitä sanokkaan, että millä. Elikkä vähän koesovitusta ja sitten vielä lohko Ralfille. Joo, pitäis ottaa Ralfille, että onko se innokas tähän projektiin. Miksei se nyt oo? Ehkä nyt pitäis saada tuo niin, kuinka tää homma nyt menee. Kyllä Arin kanssa käytiin pari kertaa läpi, se on kumminkin lopuksi niin sekaisin, että enää tiennä. Tuohan ei vaihdu kuin männe, eikä tuonkaan pähän ei tarvitsisi koskia. Tuo pitää porata, niin tuohon kampia ei kannata uhrata tuohon, kun se on tuollaisenaan se menee normaali 81. Ja niin tuo oranssi. Niin. Eikä varhain se hion sen mun siviilikammeen sitten tuohon noin ja tuon saa sitten siirtää siihen siviililohkoon. Ja sitten jaltohan pitää kans hioida kampi. Mikähän veivit tulee mihkeäkin? Eikö Arilla oli joku veivit jaltsoniin? On sillä joku, mutta kun mä en tiedä niin kevät, että menee mihkäkin.
Lähes mä taas Arille, niin on taas sekaisin. Soitanu Arille. Hyvä. Onko hienoa? No, kyllähän sunnuntaita on aina hienoja. Oho. Me ei rapulaa. Onko rötvänne vaikka laitolla? On mä tässä kotona. Kattoo jotakin YouTube-videoa, jostakin joku satunnainen kaksikko siellä tekee jotain videota, niin täytin jotakin ristikkoa siinä tunnin verran ja liimatainen soitti. Sen kanssa meni aikaa. Totesin sitten, että eihän vittu tällaista kukaan jaksa ja sitten lähdin ajalla. Ristikko ei ollut sun juttu. Olisi aina sen aikaa, kun siinä muutaman täyttää ja sitten toteutti, että voi vittu, kun ihminen on tyhmä ja ei näitä kannata heittää se lehden nurkkaa. Nyt mikä veivit siihen jaltahan nyt tuloa? Eikö mä puhuta... Mistä vitusta minä tiedän, mikä veivit jaltahan tuloa? No kun ei kukaan muukaan tiedä. No, muunko se pitäisi tietää? No periaattees. Sulle maksetaan siitä. Ai, siitä tiedosta? No, se sisältyy siihen hintaan. No en mä tiedä, mutta tuo, jos mä purkaan nyt tämän mun moottorin tämän tästä. Joo, laita Pauli purkamaan sen. No niin, mä käskinkin, mutta ei se halunnut. No niin, miksei? En mä tiedä, se on cameraman. No niin, no sä voisit olla välissä. Niin tuo, jos mä otan tämän kammen ja mä laitan tämän kammen siihen mun omahan siviilihin, mikä on sillä sulla johonakin kanis. Ja sitten... Niin mitkä veivit mä laitan tähän moottorin sitten, jos tämän hiorhan tämä isku sitten? Tämähän käytiin jo eilen, tämä asia. Niin, mutta kun kumpikaan lopuksi niin sekahti ja kumpikaan enää tiennyt, että mitkä tuloksia me tultiin. No Pauli tietää. No tiedäkin. No varmaan. Huh. Mutta tuloko tähän sitten ne Pemarin veivit vai tuloko tuohon Jaltan moottoriin ne Pemarin veivit? mikä on se tähän? No tähän mun liika-autoon. Niin, mutta kun tähän pitää nyt hioda se kampi, tähänkin. Joo, mutta se hiotaan niille Honda Waveille, mitkä siellä on nyt siellä. Ai siis nuolle Waveille? Joo. Näihinkö nyt oli niitä laakeria sitten? On, kun se hiotaan siitä siviilistä. Se niin. Kampi siihen. No mihinkä ne Pemarin Waveit on sitten menossa? Jaltahan vai? Miltä vaikuttaa? Ihan perusmeininki. Onko tarpeeksi niinku moottoriprojektia tässä? Ei. Vielä yksi. Niin se yksi on Ralfi. Häh? Se yksi on Ralfi. Niin. Tuo... Pudetaan kaikki. Kun pitää tuoda tänne sellanen flappitaulu, mihinkä sä niinku laitat sitten, että... Mikä on se tulo mihinkäkin. Niin me tehdään. Laatikollinen lonkeroa. Kyllä sä tarvitsee vähän enemmän kuin laatikollinen projektia. Tässä on vielä laatikollinen vihinä tällä hetkellä. Tuotellaan nyt sitten näille tämän moottorin kangille tuo kampi. Eikö? Lyhennetään isku tähän moottoriin siitä. Niin. En oo kattonut TC-stä tuota nokkapukkeja irti ihan hetken, mutta on kaikkiaan sulle viimeiset 10 vuotta. Mikään ei oo niinku ennen. Ei. Sitä mä en tiedä, että on kyllä se ei toinen mahdu avaa. Ei vielä lyödä sinne, se on nelospuhti sinne ja mahdu pääsee nelos perinteisesti. Eikö sinnekään? Kun tässä on tällainen sopiva hylty, niin mahtuu aina. Ei mun tarvitse, kun mä tuon aina kaikki aina sulle. Jos taisi golfi, niin voi vittu ja jatkaa. Menikö hermo vinkamiin? Ei nää, ei oo mun juttu. Säästä sitten nuo välikannen tiivisteet. Vaihdetaan kupit ja venttiilit ja jouset. Kaikki uusiksi. Vähän niinku koko rinki. Mikä tämä on? Tämä on 10. Joku askus vähän laitella. Mitä tuon nokkaan kiinni? Ikään tuon teisestä nokkaa irti pukesta. Nämä kolme. Tää päätylaippa irti ja sitten se tulee tuolta läpi. Joo. Ei oo tuon ihan hyvistä ikään ottanut. Takaisinhan se ei enää sitten meekään, kun se... Juha hitsaa siihen vähän tavaraa. No niin pojat, taas pätkithän näitä. Teet nuolla venttiilikopilla, nuolla on paljon hienommat. Niin nämä. Niin. Aika laillakin. Näitä Jimi sanoo kerrostaloiksi. Ai miksikä? Kerrostalo. Venttiilikopan tiivistekki on vähän... Nyt sä rikoot sen. Kaikki
En nyt ikka, kun se itse myy niitä. Näin nää mikä vittu millä. Vähän on tuota. Meijäks senkin katkaa sitä? Ei, tää on jo poikki. Joo, sä rikot sen jo aikaisemmin. Vähän on tällaisia näivettyneitä. Voin kertoa sulle, mutta mä velotan sen 50. Mä onko se, kun mä hakkasin sen hylysyn tuoneen siihen steppää vai? Ei, ei kai. Steppää. Tästähän saa oman jakso. Tästä on rokanin rohjuksesta vai? Niin. Yksi jakso tulee se koelaudan laitosta ja toinen tästä. Pois. Kyllä vähän leves sen verran, kun löin sen hylsyn sinne. Hei, leven. Mulla ei ikään ollut näin monta hulittia. Jos haluat tämän poistaa, niin 50 veloa. Mulla ei ole tämmöinen pihtiä sinne. On täällä pihtiä, kuinka paljon? Niin on, mutta ei kaikkea mitään. Niin. On täällä hyvin. Voidaan vuokrata. Saat 50. Mulla on kyllä niitä, nää piirit on kyllä sellaisia, että tapajoita, että aikana se, kun se on johti. Ajahan mä vielä. Mä tarkoitin nyt boksen valta. Se on hyvä aika. Tehkö ne saa vähän pultiin kantaa? Kyllä. Niin, mä haluaisin saman asian. Nää ei nyt ole sellaisia pihtiä. Ei ole, vaan kuinka ne kolme nokkia täällä. Niin joo, nyt on niinku rehevää, että saat niitä nokkia irti sieltä vai? Vaas se nokkalaan. Ota vaan se. Ennen on sun piirillä ainakaan. No aika riittävän iso tälle 6 mm pultille. Urakka piirit. Yeah! Tulo on hyvä. Vittu tulo. Moottoryhmiä on palannut. Onko se ikään koittanut tilata viskistä tuota Harjun Marttia? Tänään koitin tilata, on tuli vittu pahuli. Marina tilasin postissa, niin jätkä tuli tänne. Supakin laki pääsi laittelemaan. Saako rahat takaisin? Hän lähettäis takaisin Kiinahan. Jep. Laittaa sen samaan häkkiin, mitä tulikin. Mikä tilanne? Ota sinä sun hiaka pois tätä runkolaakerien välistä. Elikkä perus. Just. Niin sä vähän meinasit, että pari kantta siinä viilaalet ja... No ainakin aluksi yhden. Katsotaan nyt, kun meitä elämäpeä tässä luonnistumaan. Jos tekis vähän kaksi erilaista, niin... Niin kuka? Tuo huhtalanari. Jaa, huhtalanari. Juu. Se on se virjeenpäin, joka vähän kattelua. Se kävi eilen täällä. Se korkeus hyppää. Saa nähdä minkälainen tulo, kun ei ole ikä tuota niin TC-moottoria, kantta tehnyt ne. Jari mielestä nämä kaikki, mitä tallissa on, niin paskoja kansi, ettei kannata mallia ottaakaan. Että... Teikä se on parempi kuin mä kaivan. Niin napaa. Joo. Me tekemme sulla kriisi mäntien kanssa, mutta onneksi Paljärjellä oli meillä yhdet männät. Mutta sanoo odottaa sitä keväässä nämä kaikki hommat, mutta... Joo, on kyllä hankala, kun ei mitään osia oikein niin kuin saa, niin... Kaikki on loppu. Männät on loppu, venttilit on loppu. Venttilijoust on loppu, painikupit on loppu. En ole ikään sovittanut ja... Nyt on voinut vähän muutakin tekemistä. Ja se on vähän niin kuin se homma kanssa. Se on se vähän niin kuin se homma sitten. Pyöräilytpä vähän sitä kampea sinne. Vittu mä oon mihkään.
Ihan varmaan kuvaa niin ihan näköistä toimintaa, että... No sitten mä lähden kotiin. Jäätä vittu kuvaa. Ok, Fortnite, ja. Sä voit kuvata isän kanssa sitten, että saadaan rekstaviriä. No siitä hommasta voisi jotenkin tullakin sen. Hehehehe.